Jukka Lampila, sä oot EFOn isä, eli Empty Forcen. Kerro lyhyesti, mistä tässä on kyse. Okei, EFOssa on kyse siitä, että me pyritään harjoittelemaan niin sanottua sydämen avaamista. Käyttämättä fyysistä voimaa tai minimoimaan se, ja nimenomaan myös toinen asia, että ei käytetä kipua. YouTubessa on paljon videoita teidän näistä harjoituksista ja näistä demoista tai demonstraatioista, ja nyt tuossa nähtiin äsken myös näitä, niin onko se noin helppoa, miltä se näytti tuossa, kumppanin sait kaatumaan aika helposti? On. Se on silloin helppoa, kun totta kai taas voi sanoa, että periaatteessa kun ollaan harjoiteltu, niin tavallaan kaikki, minkä sä osaat, on helppoa. Toimiiko tämä itsepuolustuksena? Jos joku oikeasti haluaa vahingoittaa sinua tuolla Helsingin kadulla esimerkiksi, niin voitko sinä ilman voimaa käyttämällä estää hänen hyökkäyksensä? Mun mielestä on aika mahdoton sanoa niin kuin mitään 100-prosenttista vastausta niin, että se toimii just näin tai näin. Tämä toimii jokaisen ihmisen kohdalla eri tavalla. Ja pyrkimys on aina siihen, että voiman käyttö olisi mahdollisimman pientä. Se, että mitä sitten oikeasti tapahtuu, niin sehän on aina, sitä ei pysty kukaan etukäteen niin kuin sillä tavalla sanomaan. Miksi minä en toimittana en kaatunut tuossa tatamilla, vaikka kuitenkin aistin, että yritit kaataa minua? Joo. Niin kuin tässä todettiin, niin tokihan sinut saa sit nurin siitä esimerkiksi voimalla tai vaikkapa sen kivun kautta. Ja aika pitkälle lähtökohtana on se, että mitä enempi on aikomusta siinä hyökkäyksessä, mitä enemmän sä annat sitä aikomusta siihen, tavallaan se on se käyttövoima, mitä me ohjataan ja käytetään. Ja taas toisaalta, mitä enemmän sä pidät sitä itselläsi, niin sitä vähemmän sit on mitä ohjata. Ja aika pitkälle se vaikuttaa siihen. Ei se haittaa mitään, mutta tehdään vaikka tässä. Hups. Lähtökohtaisesti, niin kauan kun mä en käytä voimaa esimerkiksi toisen pitämiseen täällä alhaalla, niin toista on paljon helpompi pitää siellä. Mutta heti, jos mä laitan vahingossa niin kun tähän voimaan, rupean painamaan, niin sitten ruvetaan painia vastakkain. Ja tavallaan hän saa maasta heti takaisin voiman sinne itselleen. Mä mielellään puhun aina siitä, että me avataan jollain tavalla ikään kuin se toisen voima. Ja sen voi avata tosiaan ihan, jos toinen ottaa kiinni, niin nyt ikään kuin mieli tästä pois. Mä voin siirtää sen vaikka kyynärpäähän. Näin. Niin silloin, jos ihminen yhtään reagoi siihen, niin se aukeaa. Toinen vaihtoehto on se, että mä siirrän sen ennemmin pois, jos se on ottamassa kiinni, niin näin. Siitä huolimatta mä saan sen auki. Kun tuntuu, niin okei, sitten mulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen myös. Ja taas tässä me tullaan aika pitkälle siihen, että kysymyksessä periaatteessa varmaan on mahdollisuus manipuloida ihmisiä. Mä en sitä kiellä, mutta missään tapauksessa myö harjoitella sitä. Me ei käytetä kipua, meillä ei ole tekniikkaa, aika nopeasti ihmisillä avautuu se sydän. Niin sä et voi sydämen kautta satuttaa toista. Se ikään kuin suojaa sitä. Ja se heti kun sun sydän aukeaa, niin sä ymmärrät myös sen, että se satuttaminen ja väkivallan käyttäminen missään tilanteessa ei ole ikään kuin sopivaa.